Pääkaupunkiseudun vanhojen asuntojen kauppamäärissä on nyt laskua verrattuna muuhun Suomeen, eikä siihen näy vielä elpymisen merkkejä. Asuntojen kauppamäärät laskivat pääkaupunkiseudulla 43%, kun taas muualla Suomessa 26%. Neliöhintojen kerrotaan laskeneen pääkaupunkiseudulla vain 1,3%. Eniten kysyntää kerrotaan olevan isommissa vähintään 3 huoneen asunnoissa, jotka soveltuvat paremmin perhe-elämään. Mitkä toimijat sitten vaikuttavat tämän ilmiön taustalla? Tällä hetkellä sijoittajat ei oikeastaan osta asuntoja, että se on yksi, että sieltä markkinoilta tavallaan puuttuu iso osa ostajista. Myöskin niin kuin sit ensiasunnon ostajat niin on huomattavasti varovaisempia ja myös se lainansaanti on hankalampaa. Yksiöiden ja kaksioiden ostajilla onkin nyt enemmän aikaa puntaroida ostopäätöstään. Samalla tilanteessa koitetaan välttää 2 asunnon loukkuun jäämistä. Tämä tiukka tilanne asuntomarkkinoilla onkin nyt vilkastuttanut asuntojen vuokrausta. Ilmiön kohteeksi joutui myös helsinkiläinen pariskunta. Viime syksynä päätettiin, että olisi kiva lähteä muuttaa yhteen ja ruvettiin markkinoimaan noita asuntoja. Ja kyllähän se aika nopeasti huomattiin, että aika vähän niille oli kysyntää. Että siinä muutama näyttö nyt tuli siinä alkuajolla, mutta sitten justiinsa heti jo muutaman viikon jälkeen niin kysyntä kyllä väheni. Päädyttiin sitten sellaiseen ratkaisuun, tämäkin tuli itse asiassa vähän välittäjältäkin ehdotuksena, että jos me laitetaan omat asuntomme vuokralle ja etsitään sitten vuokra-asuntoa vähän isompaa, missä päästään nyt sitten kanssa ekaa kertaa kokeilemaan, että miten toi yhteiselo sitten sujuu. Kiinteistövälittäjien mukaan tilanteeseen auttaa aika ja he ennustavat tilanteen normalisoituvan ensi vuoden puolella. Suurin toive heistä olisi kuitenkin korkojen kääntyminen laskusuuntaan.